Ainoastaan yksi asia, mikä sun pitää tietää, on tämä. Nimittäin mä oon tuhlannut teidän takia kahteen väripakettiin rahaa. Toiseen meni 25 euroa ja toiseen meni joku 21 euroa. Eli yhteensä niinku, no, voitte laskea. Joten, toivottavasti sä tykkäät tästä videosta, koska näiden väripakettien avulla näistä videoista saadaan vielä hienompia. Koska mä en osaa värimääritellä, niin niiden avulla me pystytään säätämään näistä videoista vielä hienompia. Jotkut ihmiset, jotka tekee YouTubea, niin osaa värimäärittää ne videot. Se vaatii työtä, aikaa ja hermoja. No aikaa, no ei löydy. Hermoja, ei löydy. Ja taitoa, ei löydy. Joten jotta mulla pysyy motivaatio, niin välillä pitää tehdä semmoisia hankintoja, jotta me saadaan vielä sitä, semmoista laatua, mitä mä toivon, että nää on. Joten, jos mä voisin teiltä pyytää, jos te pystyisitte lahjoittamaan mulle rahaa, ihan pienen summan, jollain tavalla, se olisi kivaa. Koska se, että olisi vaikka niin kuin pystyisin, niin kuin olisi niin paljon tilaajia, että pystyisin sitten liittymään vaikka tilaajia, tai siis kanavan jäseneksi, niin mä voisin tehdä videoita aktiivisemmin, mulla olisi paremmat setit täällä, niin olisi paljon paljon kivempaa. Mutta koska mä oon tämmönen harrastelija, niin sitä mahdollisuutta ei ole. Ja se ei ole teidän vika, vaan se on mun vika. Mä en osaa luoda kontenttia, mikä kiinnostaa ihmisiä sen verran paljon, että mä saisin siitä tuloja. Totta kai jokainen, joka aloittaa tekemään jotain, niin menettää ensin ihan hemmetisti siihen rahaa. Ja sitten, kun se floppaa ja sä saat tuottoja, niin sä keräät sen kaiken takaisin. Mä aloitan nyt Daily Vlogin videot, joten toivottavasti sä tykkäät näistä. Toivottavasti kaikki asetukset on hyvin. Kerro tuolla kommenteissa, että mikä on sun mielestä paras asia vaikka joulussa, tai mikä on paras vuoden aika tai joku, koska mä haluan keskustella jostain asiasta. Mulla ei itsellään sinänsä nyt ole hirveästi ollut aikaa kuvata mitään videoita, mutta nyt mä näin yhden videon, yhden tubettajan, kenen väripaketin mä ostin, niin sen videon, ja sen nimi oli Teppo Haapoja. Ja hänen veljensä on Matti Haapoja. Kummatkin tubettajia, toisilla on vähän enemmän tilaa kuin toisella, mutta toinen tekee vähän erilaisia kontsaa, niin ei ihme. Mutta mä päätin siis ostaa häneltä väripaketin, koska se väri näytti niin kivalta, että mä halusin sen. Mä sain vihdoinkin asennettua sen paketin oikein ja huomattua sen, että mulla on kaksi pakettia itse asiassa, väripakettia. Mä huomasin vaan sen, että niitä ei voi yhtä aikaa. Tai jos tai ne voi yhtä aikaa niin kuin asentaa kyllä, mutta sä et saa niistä mitään selvää. Joten tällä hetkellä mulla on vaan se Cinematic Color Grading Pack by IVLTBAB tommonen paketti käytössä. Joten ei hirvittäviä värimääritysjuttuja ole kyseessä tai mitään semmosia. Mutta se miten se laitetaan siihen niin kuin editissä, niin se on semmoinen ihan helppo homma kuin Adjustment Layer. Ja jos te haluatte tietää tässä tutoriaalin, niin mä voin vaikka ensi videossa kertoa sen. Jos jotain kiinnostaa videoeditoon, niin me voidaan näissä vlogeissa voin kertoa jotain mun omia vinkkejä. Mä en ole mikään pro, mutta mä tiedän jotain. Lähtekää kysele ihan rohkeasti tuolla kommenttikentässä, niin meikä kertoo, että mikä on homman nimi. Ai niin. Tässä on mun uusi tämmönen menopeli, nimittäin tämmönen Airscooteri, ja tää on vähän semmoisen niinku, sanotaanko, käyttöön, että jos tulee vaikka joku semmonen niinku, semmonen nopee juttu, mihin pitää mennä, esim. Kouluun, jos on vaikka myöhässä, tai sitten voi mennä vaikka vanhempien luokse ton kanssa, koska mun pyörä ei oo täällä. Kyllä, kuulit aivan oikein. Mun pyörä ei oo mun luona, vaan mun pyörä on mun vanhempien varastossa. Sen takia, että se on sen verran kallis, että tänne mä en sitä uskalla tuoda.
Mä en vaan uskalla. Jos pyörän hinta on 700 euroa ja sä oot talossa, missä ympärillä on kuultu, että liikkuu jengiä, mikä ei ole semmoista hyvää, et sä tuo tänne 700 euroa pyörää varastoon sellainen, että sä ajattelet, että joo, täällä on kameravalvonta, että ei sitä varmaan kukaan vie. Koska sen voi ihan yhtä hyvin viedä joku. Ihan kuka vaan, vaikka tästä talousta. Joku on vaan sellainen, että onpa hieno pyörä, minä näppään tuon tuosta, vaikka se olisi lukittuna. Kyllä silloin aikaisella minä menen yöllä hoitamaan tätä pyörää täällä. Siis mun pitäisi tällä hetkellä olla itse asiassa nukkumassa. Mutta mulle tuli ihan hemmetinmoinen tämmönen vlogikuume kuvata vaan ihan yllättäen. Ja siis tehdä jotain pientä sisältöä jonnekin. Mä oon tehnyt pelivideoja nyt tällä hetkellä, joten ois aika vlogien. Mä kaipaan vlogailua. Vlogaaminen. Ehkä mä katsoin jotain vlogivideoita. Matti Haapo, Peter MC Kinnon, Teppo Haapo ja Vinkare. Mitä näitä nyt on, näitä hyviä? Markus Ruottu vaikka. Jos ette ole tilannut, niin tilatkaa sen jätkän kanava oikeasti. Se tekee laatukontenttia. Porukka ei vaan ymmärrä sen perään. Se on salolainen. Outo, että Saloissa on vlogai. Miettikää, kuinka monta vlogaa te tiedätte Salosta? Jos Joona Helman, niin ei lasketa. Kertokaa. Joo, Roope Manelius, mutta mä en ole kuullut siitä jätkäs pitkään aikaa, joten... I am here. Tilaa se kanava. Oikeesti. Käy tilaamassa. Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa mun ihanaan arkeen, arkiseen vlogiin, daily vlogiin. Ja kello on 7.18 ja mun pitäisi nousta ja laittaa itteni kuntoon, koska mun pitää lähteä kouluun, joka alkaa ysiltä. Ei jaksa, kattokaa mua. Ei jaksa. Mä nukun yön itse asiassa sellainen niin kuin melko hyvin. Mut mä menin joskus 2 nukkumaan, joten mua väsyttää. Mulla ei kuule aikaa herätys, mutta mä en noussut silloin. Mä vaan sammutin semmoisella, mä haluun nukkua. Siis opiskelijat nukkuu ja hemmetin vähän, jos niinku... Sellainen... Niin, opiskelijat nukkuu aika vähän. Tai riippuu tietenkin opiskelijasta tai ihmisestä. Niinku puhutaan nyt opiskelijoista, koska... Joillakin saattaa mennä siihen opiskelujuttuun siis vielä koulun jälkeenkin aikaa ja moni opiskelee myöhään. Ja esim. Jos kyse on niin kuin musta ja tehdään vaikka daily vlogia, niin videon editointi vie aikaa. Ja sellainen, no nämä videot ehkä loppuu vähän aikaisemmin, että illalla olisi aikaa editoida näitä, mutta sitten niinku... Siitä niin kuin menee aika hemmetisti aikaa siihen niin kuin editointiin. Ja siis siitä jää aika paljon pois niin kuin kaikkea muuta tekemistä. Joten koska mä oon opiskelija, jos mä en olisi opiskelija ja mä tekisin tätä harrastusta sellainen, että mä voin vaan niin kuin saisin tästä tuloja ja mä pystyisin elättämään itteni sillä. Mulla olisi aikaa editoida näitä videoita samalla, kun mä kuvaan näitä. Mutta ei oo. Joten rip. Mutta pitäisikö meidän nousta ylös? Kello tulee 7.24. Come on. Missä? Täältä mä näytän joka aamu. Yhtä sekas. Joka ikinä aamu näky on tämä. Tää on mun näkyvä aamu. Kaikki on lattialla. Kaikki tai sohvalta tai jotain muuta. Ja mä pyörin ympyrää mun kämpässä, koska mä oon ihan sellainen, että... Mitä pitää tehdä? Tällä hetkellä... Missä mun sukat on? Onpa huono valaistus siis, mut... Elämä on, mutta mä tykkään siis joka aamu
myöskin kuunnella musiikkia. Se on niinku semmonen juttu, mutta... Missä mun kuulokkeet on? Asioita vaan on hukassa koko ajan, kun pitäis löytää niitä ja aikaa vähän ja... Joo. Ei hemmetti tää. Tää eikö tulla tonne? Naura jauhe. Joo, mä tiedän, näitä löytyy täältä. Siis vaan sitä elämää, kun opiskelee elämää rankkaa ja rahatilanne on huono. Mutta voisi tehdä Italian pataa, mulla on ainekset siihen. Siis Italian pata. Siis, mä ostin ne just eilen. Joo. Lähtee aamuliikkeelle jollain muulle. Tämmösellä, niin juu. Siis enhän mä siis juo hirvittävästi ikinä, että silloin tällöin tulee joskus otettua jotain juotavaa, mutta se on ihan ymmärrettävää. Välillä pitää ja saa ottaa juotamaa, mutta ei se ole niin joka päivä tissun tässä. Että siinäkin minä joku rajansa oikeasti muistakaisin. Alle 5 minuuttia pitäisi lähteä. Let's go. Let's go, koulu. Ihan huikea fiilis kuvata niinku tälläs vlogia nyt tähän aikaan aamulla ja musiikkia korville ja siis se on siis mun semmonen niinku nopeen kävely salaisuus, että musiikki korvaa ja menoks musiikin mukaan, niin sille menee ihan oikeesti ja hemmetin hyvin. Jos on hyvä musa. Tää video on ihan sininen. Mitä oikein tapahtuu? Ei täällä näin sinistä oo. Come on! Tää on ihan sininen tää video. Mitä ihmettä? Oikeesti, no. Mitäs siinä sitten? Mä ajattelin, että täällä olisi vähän erilainen väri, mutta ei näköjään oo. En mä yhtään ihmetellytkään. Mulla oli joku valkotasapainoasetus päällä. Nyt kun on oma asetus päällä, niin paljon parempi totta kai. Mut hei, joo. Mä oon itse asiassa menossa hakee tyttöystävää kotota, kouluun. Mennään samaa matkaa, niin mä oon sitten hakee hänet samalla. Niin se on siellä kiva aloittaa aamu. Sillä menemällä tyttöystävän luokse, hakee sen, mennä kouluun. Sillä kun on sabas koulu, niin sillä niinku ihan jees, voi nähdä siellä. Mut sit taas meidän tauot on ihan erilaiset kuin sen, niin sit niinku ne menee ihan ristiin sillä, kun silloin tauko, niin mulla olisi tunti, mulla olisi niinku 9-11 tunti, mutta mulla on siinä 10:ltä kahvitaukoa sun muuta. Nyt, kun meillä on tämä myymälätila, mutta ennen on ollut ihan hirvittävästi kaikkea muuta, mutta joo. Mut joo. Eiköhän mennä koulu. Täällä taas. Oh, kattokaa mun hanskoja. Mä ostin tämmöset, sai 5 euroa 2 kappaletta, niin ostin tämmöset hanskat, mutta joo, mä oon menossa tuohon tyttöystävän oven taakse, tuohon kerrostalon oven taakse odottamaan sitä. Tulin Birdillä, koska miksi ei, en jaksanut kävellä tänne. Se on ihan hemmetin tylsää oikeesti niin kävellä pitkä matka. Toi Birdi, se vaan nyt on niin kuin kallista kuin 3 euroa kun kateen varaus. Ja... Sit jos sä et aja sen verran, niin se väsyttää kun niitä menee rahaa niin paljon. Että jos niin kuin hankkii oman, niin siinä menee sähköä joo, mutta... En mä tiedä, onko siitä edullisempaa, kun ajaa niin paljon kuin haluu sillä määrällä, mutta en ole laskeskellut. Mä en tiedä, meillä on varmaan sitä
myymälätilajuttua tänään koulussakin, niin katsellaan sitä ja mulla varmaan menee motia vähän kahvia ja juon, rystän sitä ja edelleen sekoilla siellä. Siis eilen mulla oli niin levoton päivä oikeesti. Siis mä olin väsynyt, mä join kahvia, niin mä olin vielä enemmän väsynyt. Et joo. Come on, mä tarvin toisen akuun. Mulla on 2% tai 2 palkkia akku. Mulla on kameralaturi mukaan. Fuck, kantakaa ne kameralaturi mukaan, koska... Joo. Mä siis, tässä kamerassa menee nopeasti akku. Tässä riittää vaan tunniksi akku. Mua ärsyttää se niin paljon, kun tähän ei saa akkuja mistään. Mä oon hankkinut semmos verkkovirta-adapteri, kun mä kuvaan pelivideota tällä. Että se niinku, se lataa samaan aikaan, niin se on ehkä ainut. Mut mun pitää katsoa, jos mä pääsin vaikka toisen akunkin tähän hankittua, niin on sitten mukana toinen akku. Mutta nyt mä oottelen tyttöystävää, ja sitten mennään kouluun. Mä oon koulussa. Siitä ei sen enempää koulussa vähän kuvata. Voisin kuvata, mutta siellä ei mitään kuvaamista. Niin jatketaan sitten koulun jälkeen. No niin, nyt ollaan kotona. Oltu jonkin aikaa itse asiassa jo. Koulupäivä tylsä, en saanut aikaan mitään. Eikä oikein kiinnosta. Mä en tiedä mihin mun motivaatio on lähtenyt, mutta se vaan niinku häippäsi jonnekin. Ihan yllättäen. Mutta meikä ottaa rennosti. Koska koulun jälkeen kuuluu ottaa rennosti. Katon vähän tätä lakouutta Resident Evil Shadows of Rose jakso 3. Ja sitten sen jälkeen pelataan vähän valoa. Tää kamera menee lataukseen. Ja jotain sitä pitää syödäkin. Tai sitten syödään sen jälkeen. Mutta tämmösen juttuja nyt tällä hetkellä. Ja tänään mä itse asiassa päivittelin mun blogisivua. Jos et ole ottanut sitä haltuun, niin käy ihmeessä ottamaan se haltuun, nimittäin näiden selostus tulee sinne osittain. Vähän kerrotaan, mitä tehdään ja sellainen. Mutta hyvät tuot liittyy seuraa, ja jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa oikeasti. Se kannattaa. Mä suosittelen sitä. Mutta, ai niin. Ootteko muuten maistanut näitä? Tiedättekö? Tiedättekö, mitä nämä on? Nämä on uusia krutseja. Crunch. Mitä nämä on? Näitä uusia sipsejä, mitä valittiin silloin Eetu ja Ville. Nää on niitä, joten näitä. Ja video. Tän illan muuta ohjelmaa on se, että no, mä käyn suihkussa nopeasti illalla. Tää parta lähtee. Ja ehkä mä teen jotain juttuja. Jotain videojuttuja tai jotain sellaista, mutta koska tää video pitää saada ulos, niin kaikki toi pitää tehdä ennen, kunnes saada editoitua tää, koska tää video tulee huomenna, ja huomisen video tulee sitä seuraavana päivänä. Tiettekö, että menee näin? Joten tiukka tahti. Mä oon semmonen tubettaja, minkä kontentissa ei oo mitään järkeä, ei mitään käsikirjoitusta tai mitään muuta, joka on ihan hirvittävän näköinen, ei se oo hyvän näköinen. Ja sellainen kuin hirvittävä ääni ja sisältökin ihan kakkaa ja en saisi blogata, mutta mä teen semmos sisältöä kuin mä teen. Mä vaan kuvaan. Se on vlogaamista. No niin, nyt tässä sitten jatkuu mun ilta ja tää vlogi. Tuossa kattelin sen lakon videon. Se oli hyvä, vähän jännä. Sitten pelattiin vähän Valoranttia kelloon. Nyt tässä semmoset varttia oli 9. Mä käyn suihkussa, jonka jälkeen mä syön. Mennään tuohon pöydälle ja aletaan editoimaan tätä videoa. Kattelen vähän juttuja ja sellainen. Tämmösiä päiviä nää nyt on. Mut kyllä me keksitään nyt varmasti jotain muutakin sisältöä näihin. Että näitä voi kuvata muutenkin kuin joka kuukauden välein. Uskoisin. No time! No time! Käsipyyhe. Mä unohdin ajaa mun partani, mikä mun piti ajaa siis. Unohdin ajaa. Laitetaan kamera pois tää
mielestä linssi on sen verran arvokas, että ei oikeastaan saa kastua. En mä tiedä, ainakin siinä pakkauksessa luki silloin niin, joten joo, ehkä mä teen jotain tälle ja niin poispäin ja jatketaan sitten. Ai että, on se kyllä mukavaa suihkun jälkeen olla vaan ja nauttia. Tähän on meret hiukset, mutta antaa niitä olla, että ne syy vähän kosteilla. Ihan pikkasen vaan kosteilla siis. Joo, mä ajan mun parran pois samalla. Jätin viikset. Tyttöystävä tykkää viiksistä, niin jätin ne. Ja nyt mä otan sitä ruokaa. Mitäs ottaa savuporojuustokeittoa? Vai nakkikastike muusilla? Tää on se, koska sen päivämäärä on sitten kaikista tämmönen niinku, että se menee nopeasti vanhaksi. Avaa kalluhieman kulmasta joku mun mikrolla noin 3 minuuttia. Siis mun mikrolla joku poika keräytti tänne mikroon pizzan. Pakkauksessa luki 2 minuuttia, niin mä laitoin 5. Siis fresh oli, kun mä avasin toi ja tuolta tuli se savu. Sellaan, vum! Mä sellaan, laitetaan se tonne haisevaan mikroon, jos ollaan jo vinkkejä, miten sen saa puhtaaksi, hyvän tuoksuiseksi, niin kommenttikenttään laittakaa linkki siihen kyseiseen tuotteeseen tai videoon tai mihin ikinä, mistä olette lukenut. Ei yhtään pornosivusta, ne siis linkkiisi ihan oikeasti. Ei yhtään. Joo, kyllä pakko sanoa, että en mä nyt tiedä tämmöinen ruoka, niin ei tää ole mitään terveellistä, mutta oon katsonut videoita erilaisista ruuista ja siis TikTokistahan löytää ja hemmetin hyvin kaiken maailman ideoita ja sieltä varsinaisesti lähden varmaan toteuttaa jotain, mutta nyt mä lähden toteuttaa tätä vlogia, koska tää pitää saada editoitu huomiseksi. Siis mä rakastan videoiden kuvaamista niin paljon, tää on niin ihanaa puuhaa. Sitten tää editoiminen, oikeesti tää on semmoista oikein rentoa puuhaa, nyt kun meillä on noin väripaketit ja muut. Mitä porukka on muuten pitänyt näistä mun värijutuista, ainakin itse dikkaan tosta väristä, toi on todella kiva. Ja sellainen. Joo, kaikkea oppii, kun vaan niinku tutustuu asioihin. Käyttäkää YouTubea hyödyksi, tutkikaa kaiken maailman kanavia ja muita videontekijöitä, jos haluat videontekijäksi, siitä vaan. Suosittelen ihan, että jos on varaa niin hankkia Canon EOS M50 vaikka, joka on niin 580€, siihen joku Sigman 16mm, joka on joku 460€, Rode mikki, joka on 260€, ja joku tämmönen jalusta, joka nyt on joku, mä tiedän, riippuu on uutena vai vanhana, riippuu hinnasta, mutta tää oli käytettynä, niin joku parikymppiä, mutta oikeesti tää on joku 60€ jalusta, mutta jos tämmöseen on varaa, niin hyvä. Mutta aloittakaa vaikka tämmöisestä pienestä kompaktista kamerasta. Tän Canon G7X Mark II hinta on 500€. Ja riippuu tietenkin, koska te tätä videoa katsotte, niin tässä on se päivitetympi versio, mihin saa mikit ja 4K ja kaikki muut. Se on tietenkin vähän kalliimpi, mutta kannattaa aloittaa tommosesta pienestä, jos niinku haluaa vlogaajaksi. Nää isot kamerat, niin jos haluaa laatua ja oikeesti niinku panostaa siihen, niin sitten ottaa tämmösen isomman. Näillä saa nimittäin tätä laatua, niin kuin huomaatte. Käykää katsomaan mun aikaisempia videoita, niin huomaatte mun kehitystä. Niin kaikki löytyy soittolistasta, mitä meikäläinen rupeaa muuten päivittämään, koska mä oon unohtanut laittaa sitten videoita. Mutta kaikki löytyy sieltä, joten käy tsekkaa ihmeessä. Mun on pakko sanoa teille tässä kohtaa. Kiitokset, että katsotte tätä videoa, koska mä kehitän vieläkin tätä videoa. Kello on 23:12 yöllä. Koulu ammu, mutta näin se vaan menee. Painetaan hommaa ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, että näyttää ihan hyvältä. Ja mun puolesta nähdään ensi videossa. Se on moi.